Nyt on alkamassa, tai oikeastaan varsinaisesti alkamassa, tämän kesän toinen ja tämän vuoden toinen ja kenties viimeinen road trip. Ja tällä kertaa mennään tonne pohjoiseen päin, eli suuntana Lappi ja itse asiassa Jäämerelle asti. Ei paljasteta vielä, mihin kaikkialle meidän on tarkoitus mennä, mutta nyt meillä alkaa olla jo aika kiire tonne ylöspäin, eli pohjoiseen Mars. Näkemiin. Wilderness Hotel Muotka. Keli on aika vilponen, mutta siinä on yksi hyvä puoli. Se, että täällä ei ole muuta yhtään sääskiä ja hyttysiä. Aino, oli tossa yksi, joka yllättävästi löysi minut, niin kuin ne yleensä tuppaa tekevän, mutta mä näin sen ensin. On todennäköisesti jotain kelkkaruureittiä talvisiin ja nyt tässä pystyy kävelemään tälleen. Tälleen kesäaikana. Hiljasta on kyllä. Ainakin näin elokuisena iltana. Kellokin on kuitenkin varmaan jo yli 10. Varmaan lähemmäs 11. Oikeastaan se, miksi tässä nyt ruvettiin filmoimaan, niin voisi käydä vähän läpi tämän päivän ajoa. Eli tällä kertaa ei niinku varsinaista semmoista lähtövideoa otettu sieltä mun lähtöpaikasta Oulaisista. Eli päätarkoitus oli ajaa ensin Kuusamoa. Siellä tapasin Kuusamon paronin, eli Tuure Turusen, kansleriksinkin haukuttu. Ja sitten siitä jatkoin Posiolle. Nappasin Markon kyytiin ja sitten lähdettiin siihen varsinaiselle reissulle. Reissun aikana ei nyt hirveästi pysähdelty, koska tässä oli nyt oikeastaan tarkoitus päästä tällä kertaa vasta tänne pohjoisemmas Lappiin. Ja nyt sitten tosiaan niin ensimmäisessä majoituksessa. Maisemat rupeaa nyt oikeastaan tässä kohtaa vasta näyttämään vähän enemmän Lappimaisemalta. Ja tuossa oli nyt muutama semmoinen kohta, mitkä niinku muistui sieltä 2014 Jäämerireissulta.
oli esimerkiksi Vuotson kanava, missä filmattiin pikkupätkejä. Sitten siellä oli se lettukahvila, missä, no siitä ei taida mediaa olla, mutta siellä oli erittäin herkulliset lätyt silloin. Ja näytti muuten olevan vielä edelleen samassa kohtaa. Tosin kello oli sen verran paljon, että ei sitten voitu pysähtyä siihen maistelemaan niitä. Ehkä jo noin toisena kertaa. Mitä luulette, olisikohan tuolla kultaa?